Taneli, tai Tartsan naisten keskuudessa. Taneli, stand-up-koomikko Porista. Mille me aina nauretaan? Ja isot kiitokset Tanelille stand-up-koomikolle. Seuraavaksi lavalle astuukin Ismo Leikola. Vittu mikä hiki. Voisit hankkia lavalle iloista. Sä voisit hankkia yleisöä. Miettisit, mille me aina nauretaan. Oi! Ai. Anna olla, mä teen sen. Talouskriisi ja vatsahaava. Revi siitä huumoria, Taneli. Tarvii olla pahoillaan. Luotetaan. Ei mulle. Johtuu varmaan stressistä tai jostain töistä tai... En mä usko, että mitään vakavampaa on. Jos mä tuota parempaa matskua, niin mä menetän mun terveyteni ja naiseni ja työni. Sähän voisit kertoa huomisessa keikassa sen, kun mä oon siilin yli. Se on sun vuoros. Mä en pysty. Ei kukaan halua nähdä puolikovaa stand-up-koomikkoa, joka tulee nopeasti alas kuin pahoin, mutta ei yhtä pitkälle. Mikä toi jo? Jätkä huijas. Veti nenästä. Kova linjaus. Pidä se. Loistavaa.